Ja jos katson tätä päivää tästä puheenjohtajan näkökulmasta, niin huomaan, että täällä on pari sellaista isoa teemaa, jotka on ollut jokaisella puhujalla tavalla tai toisella esillä. Yksi niistä on rakenteet. Meillä valtio on luomassa tässä kunta-maakuntarakennetta siihen väistämättä sisältyy myöskin sellaisia pintoja, olkoon ne sitten rajapintoja, yhdyspintoja tai vastuupintoja. Ja näitäkin kannattaa miettiä, että mitähän ne mahtaa kaikki olla ja milloin ne toteutuu minkäkinlaisena. Mutta meidän LAPE-perheen yhteisenä tehtävä jotenkin sitten sen, että meidän tulisi nähdä tämä lasten ja perheen palvelut semmoisena yhteisenä tehtävänä, joka sitoutuu tai sijoittuu sitten näiden yhteisten rakenteiden kokonaisuuden sisälle. Katja Joronen aamupäivänä kuvasi tätä tasapainottelua universaalien ja kohdennettujen palvelujen välillä. Ja Kaivosoja painotti sitä, että meidän tulee kehittää nimenomaan palveluja, ei sitä hallintohimmeliä siinä ympärillä. Toinen muistutus tämän päivän ajatuksista nousi tuosta ensimmäisestä paneelista, jossa Ismo Korhonen nosti esille, että vahva profession tunne myös haastaa meitä yhteistyön tekemisessä. Siitä jatkoi muun muassa myös Matti Rimpelä. Hän puhui hallinnon hajanaisuudesta ja siitä, että välillä meidän yhteistyömme riippuu ihan epävirallisista sosiaalisista väleistä, siis kemiasta, henkilökemiasta. Tulemmeko me ja eihän meidän lasten palvelut voi olla sen varassa millään. Ihastuksella kuuntelin siinä paneelissa sitä ajatusta, että me voisimme nähdä nämä perhekeskukset yhteisenä paikkana. Ja silloin toivon, että nyt kaikki ne, jotka niitä siellä paikallisella tasolla rakentaa, niin myöskin lähtee siitä, että perhekeskus ei ole kummankaan maakunnan tai kunnan kotipesä, vaan se on yhteinen paikka, johon me näitä asioita kokoamme. Ja koska luokanopettaja lähtökohtaisesti olen, niin täältäkään ei ilman kotitehtäviä lähdetä. Eli nyt haastan teidät jokaisen pohtimaan tätä omaa ammatillisuutta ja sen suhdetta myöskin moniammatillisen yhteistyön tekemiseen. Miten me voimme säilyttää samalla sen oman professionaalisuutemme, sen oman professorin ja sen vastuun siitä työstä, mutta samalla nähdä sen saman arvon niissä yhteistyökumppaneissa? Ja miten me voisimme tällä yhteistyöllä tehdä? Ulla Laineen esityksestä haluan nostaa esille sen kalvon, jossa kysyttiin, että mitä voisi tehdä. Ja toivon, että ihan jokaisessa maakunnassa nostetaan se kalvo esille ja ne kysymykset yhdessä. Ja vastataan niihin yhteisenä moniammatillisena verkostona. Mitä me kaikki voitaisiin tehdä lasten ja perheiden palveluiden hyväksi? Omasta puolestani haluan kiittää sekä tästä iltapäivästä, mutta myöskin näistä kahdesta päivästä kaikkia. Ja täällä on ilo ollut myöskin nähdä viittomakielen tulkkausta ja teitä täällä vielä perjantai-iltana näin paljon paikalla. Tästä siirrytään iltapäiväkahville. Oikein hyvää viikonloppua teille kaikille.